Mun nimi on Malo Velimatti ja toimin design-treeninä MacGregorilla. Peruskoulun jälkeen mä menin Amikseen ja siellä valmistuin sähköasentajaksi. Toimin sähköasentajan vuoden verran, jonka jälkeen kuulin tutulta, että ammattikoulusta voi hakea yliopistoon suoraan opiskelemaan. Ja katselin yliopiston opintotarjontaa ja huomasin siellä, että tuo konetekniikka voisi olla minun juttu. Sitten katsoin, mitä ainevaatimuksia pääsemiseen yliopistoon konetekniikan linjalle olisi, ja menin suorittamaan iltalukioon sitten näitä aineita. Mä olen design-treiniinä MacGregorilla ja toimin pääsuunnittelijoiden alaisuudessa. Me tässä Kaarinassa suunnittelemme laivojen materiaalin ja tavaran kuljetus- ja siirtovaihtoehtoja merenkulkuun. Työnkuva on hyvin itsenäistä ja työssä käytetään 2D- ja 3D-mallinnusohjelmia tuotteiden mallintamiseen ja valmistuspiirustusten tekoon. Asiakkaanamme toimii maailman suurimpia telakoita, joissa valmistetaan suuria laivoja, joissa meidän luukkuratkaisuja on nähtävillä. Suunnittelun tavoitteena on kevyemmät teräsrakenteet, joka mahdollistaa suuremmat lastit laivoilla, ja tämä vähentää laivojen määrää ja pienentää kuljetuskustannuksia. Tulevaisuudessa laivojen koot vaan kasvavat suuremmiksi ja suuremmiksi, koska merireiteillä kuljetetaan maailmassa suurin osa materiaalista. Mitä suuremmiksi kuljetuslaivat kasvavat, sitä vähemmän laivoja tarvitaan liikennöimään merillä, joka vaikuttaa hiilidioksidipäästöihin ja myös materiaalin kuljetuskustannuksiin.